December 1939. The middle sector of the Soviet invasion aimed to cut Finland in half is hotly contested. As part of the Soviet plan to capture Oulu, the Red Army has taken Suomussalmi. In icy conditions, the front line moves back and forth until Finnish reinforcements arrive. The Soviets are eventually driven back by counterattacks. In order to redress the balance, the Red Army sends reinforcements west along the Raate road. The Finns quickly redeploy their troops to the east of Suomussalmi, which means they will stand right in the path of the next Soviet attack. The Red Army has no choice but to advance using the Raate road. It is the only good road that leads to the front line. Since the Finns are marching towards them along the same road, it's only a matter of time until they meet head-on. When they do, fierce fighting erupts in the frozen forest. Soon, a series of Finnish flanking attacks splits the 44th Rifle Division in no less than seven separate pockets along the Raate road. One by one, these pockets are attacked using Motti tactics. In this mission, you will lead the attack on the Haukila pocket. You will need to use the terrain well, and you also need the element of surprise, because you're up against a numerically superior enemy. Your goals are to eliminate the enemy, and to capture as much equipment as possible. Good luck. Teidän käskystä. Aina valmiina. Huomioon. Terveisiä mannereita. Taempana.
Mikä tilanne? Selvä. Он у меня на мушке. Не двигайся. Valmiina palveluissa. Hei. Hey.
Valmio! Isänmaan puolesta. Aina valmiina. Paikalla. Valmiina käsky. Teidän käsky. Mikä on tilanne? Valmiina. Teidän käskystä. Isänmaan puolesta. Asemia ei jätetä. Valmiina.
minä palvelen. Teidän käskystä. Valmiina palveluksi. Valmiina käskystä. Teidän käskystä. Valmiina ollaan. Ihan se konekivääri. Huomio. Pidä tökkejä! Huomio! Korjaukset tehty. Vihollisen tykistöä! Teidän käskystä.
täysosuma. Niin. Siinä teille. Paikalla. Käskö ymmärrätte? Isänmaan puolesta. Mikä tilanne? Mikä tilanne? Vai minä palvelin? Äsken ymmärretty. Innekkaan!
Yritäpä vielä. Isänmaan puolesta. Mikä on tilanne? Valmiina palveluksessa. Matkalla. Aina valmiina. Pysy siinä. Siinä vähän voita leivällä. Pysy siinä. Meidän käsi. Perkelee!
valmiina ollaan. Solta monille! Isänmaan puolesta. Mennään. Valmiina. Thank you.
Asia ymmärrä. Paikalla. Thank you.
tässä ollaan. Aina valmiina. Isänmaan puolesta. Huomio! Herrat käskee ja korpisoturi liikkuu. Joo. Herrat käskee ja korpisoturi... Aina valmiina. Isänmaan puolesta. Matkalla. Aina valmiina.
Isänmaan puolesta. Valmiina. Paikalla.
Tässä ollaan. Mikä on tilanne? Kyllä! Valmiina ollaan. Suojatulta! Käskystä. Aina valmiina. Käskystä. Valmiina! Thank you.
Pysykää matalana! Valmiina ollaan! Ei peräännytä! Вижу противника!